Se on ihan pimeänä toi vieressä, että sama oli tuo piiparinen, katos tonne. Nääksä? Valauta. Valauta. Mitä se on? Se on kermalikö. Dundikriim. Makotestiin tänään Dundikriimi, ootteko samaa hinta mieltä? Hinta, arvatkaa mikä. Missä me laitetaan se tänne reppu? Arvatkaa nyt mikä tää maksaa. Arvatkaa hei pulloa, näytät etiketti siihen. Arvatkaa pullon hinta hei. Nyt arvauksia. Ei Krissi, tää nyt eurolla kyllä kermalikööri lähet. Nyt pientä maltaa. Tää on semmoista laatukamaa. Laatukamaa joo, niin. Ei ne ihan eurolla kyllä lähe. Ja sitten on muutama... Älä liitpa tänne. Tänne on yhden voit laittaa. Tänne laita toinenkin. Laita ne kaikki. Anna mennä. Joo, piruako tässä aletaan. Jeesus tuli. Vähän sen kannan. Niin no, mä voin ottaa tänne. Mikä se oli se hinta-arvaus kermalikössä? Niin hinta-arvaus. Piiparinen arvaus 5 ja Vissalla oli 499, se oli. Vai miten se on? Ari arvaa 80. Nyt menee vähän. Joo, Ari on kato vähän tommonen kokeneempi kaveri, niin se tietää vähän niinku... Paljon se sanoi se Ari? 80. 785. Eli Arilla oli...